Nyt ollaan Helsingin kaupungin Staran itäisen alueen yhdellä lumenvastaanottopaikalla Vuosaarissa täällä sataman puolella suunnassa. Vajaa viikko sitten perustettu vastaanottopaikka nyt näille lumille. Tieluiska pitää paikkaa, tai siis urakoi Staralle tämän sähkölinjojen alla, reunassa. Tähän mahtuu tollanen 4000 kuormaa lunta. Ei ole kovin kummonen tarve. Ei riitä Vuosaaren alueelle mitenkään. Tarvitaan lisää vielä. Jo varmaan ne on näilläkin lumilla, mitä nyt on Vuosaaressa. No ehkä se sille just riittää. Mutta lopputalven lumille ei. Talvihan vasta tulossa joulukuun 21. päivä. Suurimmat lumet on aina tammi-helmikuussa Helsingissä olleet. Tuskin tääkään poikkeus on. Nyt mennään 30-40 sentin lumissa riippuen mittauspaikasta. Käyty väillä vähän ylempänäkin jo, mutta säät pieksäneet lumet alas. Tässä on aina kova tunku tällä paikalla. Konemies kertoi juuri äsken, tieluiskan konemies, joka tuossa Volvossa on odottanut tätä kuorman purkamista. Et kahden jälkeen alkaa aina kova ruljanssi tässä näin. Ja pitkin aamuyötä, aamupäivää, toistakymmentä kuorma-autoa pyörii tässä jatkuvasti useita kertoja, 3-4 kertaa tunnissa. Ja siis tyhjentää Vuosaarta tälle paikalle. Se on homman nimi. Kasa on hieman poikkeaa perus Helsingin kasoista siinä, tai lumen vastaanottopaikoista siinä, että tässä lumi tulee yhteen kerrokseen. Tästä sitä ei voi nostaa tuon sähkölinjan takia. Mutta toki joutumaan ihan hyvää käyttöä. Hyvää käyttöä ja pyritään pakkaamaan tuolla isolla raskaalla kauhakuormaajalla tuolla Volvolla. Volvolla niin tiukempaa, että tänne saadaan mahtua isompi paketti tähän hommaan. Puskutraktori olisi sitten toinen, joka täällä saattaisi toimia tällaisessa kasassa. No, niin kuin näette, niin nuo kaapelit on aika lähellä tuolla ylhäällä. 4000 kuormaa siis mahtuu, joka on prosenttiluokkaa, 1-2% Helsingin lumentilan tarpeesta. 10%, 40 000, 400 000. No, pari prosentin luokkaa ehkä tuommoisen normi. Lumissa niin kuin viime talvena oli 150 000 lunta, niin sen verran. Tämmöistä touhua tää on. Lumen hävittäminen on ihan teollista toimintaa. Hyvä on, että tää on yksityisellä nyt. Niin pääsee Staran miehet tonne vaikeisiin paikkoihin koneineen. Kantakaupungille ja muualle. Ja nää annetaan näille tienrakentajille, niin kuin tieluiska on. Ihan oikeeta touhua. Hyvä näin.